Kotkalainen jääkiekkoseura Titan juniorit pyrkii toiminnassaan jatkuvasti eteenpäin. Seura haluaa tarjota jokaiselle juniorille mahdollisuuden harrastaa ja puitteet, joissa voi menestyä, unohtamatta kuitenkaan tärkeintä, eli hauskuutta. Toiminnan taustalla on vahva kasvatuksellisuus. Urheilu on elämään opettava juttu. Kun tulet urheilun pariin, niin sitä kautta oppii elämässäkin selviämään. Niin kuin harjoituksessa tulee vastoinkäymisiä ja onnistumisia, niin tätähän se elämäkin on.